Tervetuloa kuvankäsittelyalkeiden pariin. Tässä videosarjassa mä käytän esimerkkinä Fotopeaa, koska se on siis netistä selaimesta löytyvä ilmainen tällainen kuvankäsittelyohjelma, joka toiminnaltaan vastaa Photoshopia ja käytännössä oikeastaan mitä tahansa muutakin kuvankäsittelyohjelmaa. Siellä enemmän tai vähemmän nämä kaikki kopioi ja muistuttaa toisiaan. Eli jos sä otat tällä Fotopealla nyt nämä perusteet haltuun, niin sä pystyt sitten soveltamaan näitä samoja asioita monissa muissakin ohjelmissa. Ja tämän etuna on tietysti se, että kun tämä on ilmainen, niin ei tarvitse nyt niin kuin lisenssejä eikä latauksia tehdä, vaan pääsee suoraan aloittaa. Ja me tosiaan nyt alkuun silleen, että menet tähän osoitteeseen www.fotopea.com ja pitäisi tulla tämän näköinen sivu. Niin tässä on sitten etusivulla kysymys, että haluatko tehdä uuden projektin vai avata tietokoneelta. Ja tämän ero on käytännössä se, että jos sulla on olemassa jo joku kuva, jota haluat muokata, tai joku kuva, josta haluat niin kuin ottaa osia, niin sitten sä totta kai käytät tätä avaa-toimintoa. Mutta jos sä haluat aloittaa aivan nollasta, eli luoda kokonaan uuden kuvan, niin sitten kannattaa avata tämä uusi projekti. Ja se avaa tällaisen hieman sekavan näköisen ikkunan, mutta älä anna sen hämätä. Kaikki, mikä meitä kiinnostaa, on täällä ylävasemmalla. Eli sä voit antaa tälle sun tiedostolle kokonaan uuden nimen. Noin. Ja sä voit tästä valita, että kuinka leveä tai korkea se on. Ja tässä se on nyt oletusasetuksena pikseliä, mutta sä voit ottaa jopa ihan senttimetriä, millimetriä tai prosentteja, mitä ikinä haluat. Sitten taustavärinkin voi valmiiksi valita. Mä en aio sitä muuttaa, koska valkoinen on yleisesti aika toimiva. Ja jos tiedät sattumoisin jo, että minkä kokoisen työn tai se tulee johonkin tiettyyn palveluun, niin kuin Instagram-kuvan kokoinen tai nettisivun joku palkki, niin sitten täältä löytyy jo valmiiksi näitä niin kuin oikeita kuvapohjia, niin sun ei tarvi oikeastaan edes muistaa, että minkä kokoisia niiden pitäisi olla. Mutta mä otan täältä tulosteosiosta tämän A3, eli siinä on A3-paperin mitat. Ja sen jälkeen mä valitsen, että luo. Ja tänne ilmestyy tällainen valkoinen paperi, tai voit ajatella sen paperina.